Tervehdysarvoisat katsojat, pisti vähän pannari uuniin ja tää on kyllä kuin joku kuun cool maisema voi sanoa. Hyvin kyllä, hyvin kyllä lähtenyt lentoon tää pannari, mutta tota, uskon kyllä, että oli neljällä munalla laitoin kananmunalla tänään ja, ja tota, tämmöstä. Tässä on nyt jonkun aikaa ollut uunissa, että tätä odotellaan, että kypsyy, mutta hienon näköistä. Tämä on periaatteessa, voisi sanoa, meille ruokataidetta tämä. Mutta tämä on hetkellistä. Uuni ottaa pois, niin tämä lässähtää. Mutta tota, lässähtääkö pannukakku? Ropsua tulee kuitenkin.